Tervehdys yleisölle kameran takana. Tänään jatkamme viikoittaista arkistoavausten sarjaa. Näin museon ollessa suljettuna tuomme tapahtumat teille kotiin digitaalisessa muodossa. Alkavassa keskustelussa olemme muotoilija Gunnel Nymanin arkiston äärellä museon gallerianäyttelyssä. Me syvennymme lasimuotoilijana tunnetun Nymanin valaisin suunnitteluun. Asiantuntijavieraaksi olemme kutsuneet vanhoihin suomalaisiin valaisimiin perehtyneen antiikkikauppiaan ja kirjankustantajan Ville Linnan. Jos teille tulee tämän lähetyksen aikana kysymyksiä tai haluatte kommentoida, niin voitte hyvin kirjoittaa kommenttikenttään. Me pyrimme vastaamaan kaikkiin kysymyksiin mahdollisimman pikaisesti lähetyksen jälkeen. Tervetuloa mukaan. Ville Linna, sinä olet tutkinut suomalaisten valaisinvalmistajien tuotteita pitkään, esimerkiksi Taito Oy:n aineistoa jo 15 vuoden ajan. Olet tuonut esille valaisinvalmistuksen eri näkökulmia, myös käsityöosaamista. Hiljattain julkaisit tämän kirjan Chasing Light, joka kertoo Paavo Tynellistä ja häneen liittyvästä arkistoaineistosta. Kun antiikkikauppiaana vastaat nimenomaan asiakkaiden toiveisiin ja olet tuonut juuri tätä antiikkikauppiaan näkökulmaa esille tässä omassa tuotannossasi, niin mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Miten sinä käytät erilaisia arkistoja? No, jos aletaan miettimään silleen päin, että se syy, miksi ehkä meni arkistoon antiikkikauppiaana ennen kuin oli tätä kirjatoimintaa laajemmin, niin oli se, että yritti löytää jonkun esineen, mikä vaikka itsellään oli omistuksessa, valasin tai huonekalun. Ja sitten näistä arkistoista yritti löytää joko sen piirustukset tai jonkun valokuvan. Ja se oli se semmoinen kuin todentaminen, oli ehkä se päällimmäisin motiivi, mutta tietysti ainahan tämä on intohimoisesti kiinnostanut muutenkin itseäni, mutta tietysti kun on oma elinkeino on sidottu tähän, niin se on, jos saat kiinni mitä. Niin, eli tunnistaminen on kuitenkin siinä niin kauppiaan työssä aivan olennaisen juttu. Joo, että yleensä lähdetään siitä, että etsitään yhtä esinettä, neula heinäsuovasta tyyppisesti. No miten se sitten käytännössä tapahtuu, eli minkä tyyppisiin asioihin kiinnität arkistossa huomiota, kun olet tunnistamassa jotakin tiettyä esinettä? No se, että se on se sama esine, mutta siis varmaan tietysti, jos on joku vaikka semmoinen sisustuskokonaisuus, missä on jotain sitten samoja materiaaleja tai samoja tällaisia elementtejä, niin sitten keskittyy siihen, että aha, että se voisi olla vaikka tästä sisustuksesta tämä. Ja yleensä kun on vaikka se konkreettinen esine, niin sit siitä voi ehkä päätellä jotain kumminkin iästä ja siitä, että kuka sen on valmistanut, mikä yritys. Ja eli ensin täytyy hahmottaa vähän sitä kontekstia, että miten niin pääsee johtolankojen äärellä. Joo, vaikea sanoa mitään niin kuin yhtä semmoista niin kuin tyyliä, että miten pääsisi käsiksi niihin tietoihin. Joskus ei löydy ollenkaan sitä, että on semmoisia mysteeriesineitä, mitkä säilyy salattuina. No voisiko ajatella, että se riippuu myös siitä arkistoaineistosta ja siitä, miten se on järjestetty. Eli minkälainen on hyvä arkistoaineisto sinun kannalta? Mun kannalta ehkä mahdollisimman ei järjestelty melkein voisi olla se paras, koska yleensä tuppaa kumminkin käymään sen kokonaan läpi. Ja mieluummin just fyysinen arkisto, että
pystyy katsomaan kaikki pienetkin merkinnät sieltä niin kuin laidoista ja takaa, mitkä vois paljastaa jotain just sen komission tai mihin se on siis suunniteltu se valaisin tai huonekalu tai mikä vaan. Kuinka helppo on päästä selaamaan joku tietty kokonaisuus? Onko sulle tullut pettymyksiä tässä suhteessa? No ei ole aina löytynyt sitä tietoa, mitä on kaivannut, mutta on tietysti sitä myös löytynyt. Joo. No nyt kun toisaalta tämmöinen arkistoaineiston digitointi on hyvin ajankohtaista museomaailmassakin, niin onko antiikkikauppiaiden tapa käyttää arkistoja muuttunut tässä viime aikoina? No ehkä se on tullut, mä yritän keksiä mikä olisi oikea sanamuoto siihen, mutta se on ehkä ollut helpompaa lähestyä vaikka museoita ja muita tahoja, jotka sitten näitä arkistoja suojelee, niin että jopa tälleen ei-akateemikkoina voi päästä niitä arkistoja tutkimaan, mikä on ollut sitten hyvä. Onko tässä asiassa tapahtunut sitten joku isompi muutos? Miten antiikkikauppiaat aikaisemmin käytti arkistoja? No on se nyt paljon helpompaa kuin vaikka 10 vuotta sitten. Silloin tuntui, että se oli ei ehkä niin tavallista, että antiikkikauppiaat pyöri arkistoissa ja sellaisi niitä läpi. Että mitä luulet, mistä se johtui? Ehkä ihmisellä on ollut ihan sitä mä en oikein osaa sanoa, että mistä se niin kuin tiedonsuojelu tai viittaako se siihen. Ehkä se on, että ollaan oltu huolissaan siitä, että ihminen, joka ei ole tottunut tutkimaan tällaisia aineistoja fyysisesti, niin jotenkin vaurioittaa niitä tai muuta. Et en mä oikein muuta syytä keksi, että miksi ihminen, joka vilpittömästi etsii jotain tietoa, niin ei sitten pääse siihen käsiksi. No kun sä ajattelet omasta näkökulmasta, niin mitä riskejä sitten tosiaan saattaisi olla, viittasit jo siihen, että aineistoa halutaan kenties jollain lailla suojella, varmaan riippuu vähän tapauskohtaisesti aineistostakin. Mitä niin riskejä tällaisessa avoimessa arkistomateriaalissa voi olla? No voihan siinä siis sanotaan, että jos vaikka kaikki Tynellin piirustukset tulisi avoimesti nettiin, niin sehän on ollut, väärennökset on ollut tietynlainen tällainen uusi ilmiö Paavo Tynellin palaisinten kohdalla nyt viime aikoina, koska hinnat on noussut niin paljon. Niin varmasti jotkut ihmiset miettii sitä siltä kannalta, että onko se järkevää laittaa ihan kaikkea sitten avoimesti kaikkien saataville. Mä en varsinaisesti ota kantaa siihen, että onko se järkevää vai ei. Mikä sitten voisi olla semmoinen positiivinen tapa alkuperää kunnioittaa, hyödyntää tällaista arkistomateriaalia? Siis tutkijan näkökulmasta vai? Niin, tai kauppiaan näkökulmasta. Niin, no mäkin olen tällainen muuttunut kauppiaasta tällaiseksi tietokirjailijaksi pikkuhiljaa, että ehkä enemmän nyt, kun tarkastelee näitä arkistoja, niin yrittää keksiä jotain kulmia, että miten voisi saada sellaisen tiedon, mitä ei aikaisemmin ollut laajasti esillä, jotenkin muodostettua hyväksi kokonaisuudeksi. Et enää ei ehkä niin, ehkä se fokus on vähän siirtynyt itselleen. Tuleeko sulle tässä mielessä mieleen arkistoja, joita sinun mielestä kannattaisi ehdottomasti ja todellakin pitäisi avata? Ehkä ne kaikki on avoimia, että ne ihmiset, joilla on niin kuin halu käydä
katsomassa jotain arkistoja tai saada jotain tietoa, niin se on vain puhelinsoittoja, niin ja kaikkialle pääsee loppujen lopuksi aika. Et ei mulle tullut vastaan mitään sellaista arkistoa, joka lähtökohtaisesti olisi ollut niin kuin ihan suljettu. Et en keksi sellaista. Suomessa meillä on aika hyvä tilanne kuitenkin, että meillä on paljon, paljon museoita ja paljon arkistoja, jotka palvelee oikeastaan käytännössä koko kansaa. Niin, niin. Mutta sitten tietysti tämä digitalisaatio tekee ehkä siitä kuitenkin paljon helppokäyttöisempää niille ihmisille, joiden on vaikea sitten lähteä liikkeelle. Joo, jos se on tehty hyvin se, tosiaan se digitoiminen, niin se on tietysti niin kuin, siitä hyötyy kaikille. Ja nythän meillä on tämä ilo, että me ollaan voitu viedä tätä Gunnel Nyman-aineistoa finna.fi-hakupalvelu, ja sieltä löytyy nyt jo useampi sata kappaletta niin, että kuka tahansa kiinnostunut voi sitten kotisohvalta sitä aineistoa joka tapauksessa selata. Joo. Kun julkaiset arkistoaineistoa, niin mitä ajattelet siitä, että mitkä asiat saattaa lukijoita kiinnostaa? Miten sä arvioit sitä, että mikä on kiinnostavaa? No jos ottaa esimerkiksi vaikka tämän uuden Paavo Tynel-julkaisun, niin siinä mä yritin etsiä sellaisia kuvia, mitä ei ole aikaisemmin julkaistu missään ja mitä ei myöskään löydy netistä. Tässä on uutta. Ehkä sitä miettii tällä niin kuin kauppiaan näkökulmasta, että se on niin kuin semmoinen kirja, joka kiinnostaa ammattilaisia yhtä lailla kuin sitten ihan ketä vaan. Kun me ollaan puhuttu näistä arkistoista ja olet kertonut näistä eri näkökulmista, niin tuleeko sulle mieleen joku ihan konkreettinen esimerkki, mikä olisi ollut jotenkin semmoinen huippulöytö arkistossa? No aina kun löytää jotain, niin se on kyllä se on huippulöytö. Että onko se piirros tai sitten vaikka jos on jossain divarissa ja löytää jonkun vanhan sisustuskirjan ja sitten siellä on joku valokuva jostain toisesta kuvakulmasta ja siinä näkyy just se esine, mitä sä oot etsinyt. Niin sehän on mahtava fiilis. Se pienikin johtolanka voi merkitä tosi paljon. Niin, että se riittää, että löytää, että aha, että toi on tuolta. Se konteksti paljastuu. Niin. No me olemme nyt tässä näyttelyn keskellä. Ja tämä näyttely on rakennettu Design Vintti -konseptia varten. Ja tämä työskentely tarkoittaa sitä, että arkistotyötä tehdään niin, että myös museon yleisö pääsee osallistumaan. Nyt pandemian aikana se ei ole fyysisesti mahdollista ja sen takia me tehdään myöskin näitä lähetyksiä, mutta tässä ajatus on juuri tuoda tämä museotyö ihmisten lähelle. Tämä valaisin suunnittelu ei ole välttämättä niin kovin tunnettu osa-alue Gunnel Nymanin tuotannossa. Eli hän suunnitteli paljon valaisimia lasimuotoilun lisäksi. Tässä pöydällä me nähdään valikoima ja joukossa on myöskin eri yritysten valaisimia. Valitettavasti ei kuitenkaan kaikkia niitä yrityksiä, joissa Gunnel Nyman työskenteli. Hän aloitti valaisin piirtäjänä Taito Oy:ssä, jota olet tutkinut. Ja sitten hän lopetettuaan siellä jatkoi Stockmann Ornossa. Sota-aikana hän aloitti Eidman Oy:n palveluksessa ja oli siellä siis sitten ihan kuolemaansa saakka. Meillä on tässä isossa Gunnel Nymanin arkistossa useampi sata luonnosta ja piirustusta valaisimista. Vajaat 400 arvioisin tällä hetkellä. Antiikkikauppias ja kirjantekijä kiinnittää valaisimissa ja niihin liittyvässä aineistossa tosiaan huomioita ihan eri asioihin kuin akatiiminen muotoilun tutkija. Ja silloin varmaan juuri nämä yksityiskohdat ja tekninen toteutus saattaa olla myöskin olennaisia sen kontekstin lisäksi. Eli se voi olla hyvinkin ratkaisevaa sen alkuperän todentamisen yhteydessä. Kun katselet nyt näitä piirustuksia, niin tuleeko sinulle mieleen joitakin esimerkkejä juuri tällaisista
tilanteista, jossa joku tämmöinen tekninen asia on ollut se mielenkiinnon kohde. Mm. Joo, kyllä, juuri niin kuin sanoit, niin välillä tietysti nämä on tällaisia aika luonnososastoa, mutta sitten aina välillä löytyy sellaisia yksityiskohtia, mitä voi sitoa johonkin kontekstiin ja siitä voi sitten avautua ihan uutta tietoa suuntaan jos toiseenkin. Niin kyllä, kerta kaikkiaan. Kun lähdet arkistoon, niin voitko antaa meille muille vinkkejä siitä, että mitäs kannattaa selvittää ennen kuin tulee arkistoon sisälle? Eli jos haluaa selvittää vaikkapa oman valaisimensa alkuperän, niin mitä kannattaisi tietää etukäteen? Mä en tiedä, onko mä oikein ihminen neuvomaan tässä asiassa ketään, mutta ehkä, no okei, jos on vaikka joku valaisin, mitä epäilee, että se olisi Kunnel Nymanin valaisin, niin ei siinä kai muuta kuin soittaa museolle ja lähettää kuvan ja sitten kertoo, että haluaisi todentaa sen valaisimen. Luulisin, että museo on sitten vastavuoroisesti ihan yhtä kiinnostunut tällaisesta esineestä, mikä löytyy fyysisenä. Joo, tässä näyttelyssäkin me ollaan tosiaan todettu, että on aika tyypillistä, että valaisimista kiinnostuneet ihmiset ottavat yhteyttä nimenomaan museoon silloin, kun he haluavat juuri tietää sen, että onko se valaisin jonkun tietyn yrityksen tai suunnittelijan tekemä. Eli tämä on meille kyllä arkipäivää ja silloinhan siellä saattaa jotkut palaset loksahtaa sitten yhteen juuri, kun näitä kokemuksia voidaan myöskin vaihtaa. Kun me katsotaan nyt tätä pöytää, niin me ollaan tässä ennen lähetystä yhdessä selailtu läpi nämä Kunnel Nymanin valaisin piirustukset. Ja valitsimme nyt esille vähän erilaisia tapausesimerkkejä. Esimerkiksi tässä keskellä on helsinkiläisen elokuvateatterin Bio Alohan eri tilojen valaisimia. Tämä elokuvateatteri on siis purettu, tai rakennus on purettu, sitä ei ole enää olemassa. Sitten tuossa vähän pitemmällä pöydällä on siniselle paperille tehtyjä luonnoksia, ja ne ovat taas yksityisen henkilön tilaus, kauppaneuvos Kuusisen tilaus omaa yksityiskotia varten. Ja olen ymmärtänyt, että nuo valaisimet oli ajatus toteuttaa Orno-yrityksessä. Sitten tässä pöydällä on hyvin erilaisia luonnoksia, jotka liittyvät Iidman osakeyhtiöön. Aika lennokkaitakin muotoja. Ja myöskin mukana saattaa olla valaisimia, jotka löytyy erilaisista tuoteluetteloista. Nyt kun katsot tätä pöytää, niin mikä alkaa näissä erityisesti kiinnostaa sinua? Niin, no tietty on sellaisia, vaikka tämä valaisin tässä on semmoinen, mikä olen nähnyt muutamassa valokuvassa. Semmoinen valokuva, mitä mä yritin etsiä teille kanssa, mä en löytänyt sitä, mutta se oli jostain maailmannäyttelystä tai sitten jostain tällaisesta. Se on joku taideteollisuusyhdistyksen kilpailuvoitto tai mitä lie. Mutta se on tuttu lamppu ja sitä mä oon aina miettinyt, että olisiko tämä Nymanin, kun mä oon katsonut sitä valokuvaa. Kyseistä valokuvaa, niin tuossa se nyt on sit luonnoksena. Tämä onkin tosi kuvaava esimerkki, että on joku niin. Se oma kokemus jostain omasta aineistosta ja sitten tulee se hetki, että tuossa se nyt on. Mm. Ja siihen rinnalle tulee ne kaikki muut luonnokset. Niin, se on tosi riemastuttavaa, kun tulee tällaisia löytöjä vastaan. Nämä Alohan lamput on sellaisia, mitä muistan ehkä joskus 10 vuotta sitten, niin yhdessä huutokaupassa myytiin muutama niitä. Ja silloin mä en muista, oliko ne, kyllä ne on kai merkitty Nymaniksi.
Eli tietysti sinulla se kokemus myöskin niin kuin ympäristön seuraamisesta vaikuttaa. Siis tietysti myöskin vaikka huutokauppojen seuraaminen on osa työtäsi, niin. Mutta myöskin teet huomioita siitä, että miten eri tiloissa on vanhoja esineitä. Joo, onhan se kyllä näin, että väistämättä sit kiinnittää huomiota eri tavalla siihen ympäristöön. Se on ollut pitkään niin, että kaikki nämä tai useat Nymanin lampuista, niin ne yritetään aina huutokaupoissa laittaa Tynellin nimellä, koska niistä sit saa enemmän rahaa Paavo Tynellinä. Kun taas Nymanin nimi ei syystä tai toista sitten vaan on rahallisesti niin arvostettu. Tämä on tärkeä näkökulma. Meille museoillehan taas sitten tämä asia on vähän etäisempi, koska museot eivät ota kantaa esineiden rahalliseen arvoon. Tämä liittyy tähän museoiden eettiseen ajatteluun. Me haluamme korostaa juuri niitä kulttuuriarvoja, mutta totta kai ymmärrämme myös sen, että sillä taloudella on myöskin merkitystä siihen esineelliseen arvostukseen. Joo, ja sitä just yritän painottaa ja alleviivata, että itsekin haluaisin muutoksen siihen, että niin kuin esineet laitettaisiin niille muotoilijoille, ketkä ne on suunnitellut, että huutokaupat näkisivät vaivaa siinä. Ja niin. Kun palataan vielä tähän pöydän äärelle, niin haluaisitko ottaa esille jonkun esimerkin siitä, että miten sinä tunnistat vaikka erilaisia materiaaleja? Se saattaa monelle tuntua aika vaikealta, koska ellei tuohon piirustukseen ole kirjoitettu mitään lisätietoja, niin sitten voi olla aika vaikea hahmottaa, että mistä tässä oikeastaan on kysymys, kun osa luonnoksista voi olla aika sellainen niin kuin nopeastikin tehty ja osa on toki hyvin viimeisteltyjä. No on se itsellänikin vaikeaa, että en keksi mitään semmoista niin kuin yhtä sääntöä, että mistä tunnistaisi, mutta ehkä semmoinen, jos on vaikka nähnyt paljon näitä valaisimia fyysisesti itse, niin pystyy ehkä päässään tekemään jotain tällaisia ristivertauksia ja sitten olettamaan, että tämä voisi olla ehkä jopa tätä materiaalia, jos materiaali on epäselvä. Tässä Gunnar Nymankin aineistossa on välillä ihan listattuna materiaaleja ja tietysti samassa valaisimessa materiaalejakin voi olla ihan useita, koska on voitu yhdistää lasia ja sitten vaikkapa eri metallimateriaaleja sitten samaan varjostimeen. Me voidaan jatkaa hyvin keskustelua, mutta tässä vaiheessa mä vielä muistutan katsojia siitä, että jos teille herää kommentteja tai kysymyksiä, niin voitte ihan rohkeasti kirjoittaa niitä kommenttikenttään. Me tulemme vastaamaan kysymyksiin lähetyksen jälkeen mahdollisimman pian. Tunnet aika monen suomalaisen muotoilijan kädenjäljen. Kaikilla on vähän ehkä omanlaisensa tyyli, vaikka sitten voi olla paljon yhdistäviäkin tekijöitä. Kun katsot näitä Gunnar Nymanin piirustuksia, niin miten luonnehtisit niitä? Onko hänellä joku oma juttu, joku oma tyyli? No en tiedä, se on ollut itselleenkin iso ongelma. Varsinkin kun kävi niitä Tynell-arkistoja läpi, niin siellä on niin paljon niitä puhtaaksi piirtäjiä. Sitten se niin kuin tyylien erotteleminen, niin se vaatisi ihan niin kuin oman julkaisunsa ja niin kuin pidemmän tutkimuksen. Koska monesti on aika samoja temppuja noissa ja näissä piirtämistekniikoissa, että kumminkin monet tuli sieltä samasta koulusta tätä Ateneumista tai sinne taidolle töihin. Ja joo, itselläni on ollut kyllä todellisia vaikeuksia tunnistaa kädenjälkeä. Ihan niin kuin takuu varmasti. Aina voi arvailla, että tämä voisi olla hänen ja tämä sitten toi hänen, mutta lisää tutkimusta kyllä kaipaan. No miten tunnistat Gunnar Nymanin muotoilijan silloin, kun kohtaat jotain ihan muita muotoilun osa-alueita? Hän teki myöskin siis esimerkiksi huonekalu
suunnitelmia. Mm. Joo, kyllähän niissä, en nyt sano olevani mikään asiantuntija kunnianhimoni huonekaluissa, mutta kyllähän sitä tulee semmoinen fiilis välillä, että tämä voisi tosissaan olla kunnianhimoinen suunnittelema, kun tulee vastaan joku huonekalu, joka viittaa siihen suuntaan. Se kokemus voi olla aika intuitiivinenkin. Joo, vahvasti, että siitäkään ei ole mitään semmoista varsinaista niin kuin tyhjentävää kirjaa tehty näistä Newmanin huonekaluista, mutta onhan niitä dokumentoitu, että sieltä sitten vaan vertailemaan ja miettimään. Mitä ajattelet siitä, että kun Newman työskenteli 1930-luvulla ja 40-luvulla, niin tämä on varmaan sellainen aikakausi, jota pitäisi vielä käsitellä sitten lisääkin, koska viittaa tuossa, että tutkimusta tarvitaan. Miten luonnehtisit juuri tätä, esimerkiksi tätä 40-lukua? Siis Newmanin muotoilun näkökulmasta? Kyllä. No, selvästikin Newman oli ihan niin kuin seurasi aikaansa ja kyllä mä yritän miettiä, että miten Newman eroaisi muista sen ajan suomalaisista muotoilijoista sitten, niin siihen mulla ei ole mitään yksiselitteistä vastausta. Hänhän siis oli varmasti aika tietoinen siitä, että mitä muotoilumaailmassa tapahtuu. Ainakin meille on tullut täällä aineiston digitoijina semmoinen käsitys, kun olemme tutkineet sitten myöskin tätä muuta arkistoaineistoa, jossa näkyy esimerkiksi hänen ulkomaanmatkojensa dokumentteja ja muuta. Että hän varmasti on nähnyt aika paljon ja sillä tavalla on ollut niin kuin avoin sille kaikille sille, mikä on ollut juuri siinä ajassa pinnalla olevaa. Joo, toki. Niin kuin varmaan kaikki on sitten saanut ideoita toinen toisiltaan. Mutta siis on kyllä ihailen suuresti Newmanin monia kalusteita. Kyllä. No kun me palataan taas näihin valaisimiin, niin siihen aikaan Suomessa oli paljon valaisin valmistusta. Kuitenkin sitä niin kuin, täällä tosiaan käsityönä valmistettiin valaisimia ja suunnittelijoitakin oli useita. Jos vertaat oman kokemuksesi kautta Kunnel-Nyman ja sen ajan suunnittelijoihin, niin mitä eroja täältä kenties voisi löytää? Olet itse tutkinut juuri Paavo Tyneliä erityisesti, mutta mainitsit myös aikaisemmin Liisa Johansson Papen nimen tai Mauri Almarin nimen. Hmm. Niin, siis onhan Newmanilla tietysti, että ihan oma tyylinsä, mutta tällä niin kuin en ole Newmania laajasti tutkinut, niin en varsinaisesti pysty analysoimaan mitenkään ihan tyhjentävästi, että mikä nyt erottaa Newmanin valaisen muotoilijana jostain toisesta valaisen muotoilijasta. Tietyt elementit siellä on mukana. Joo. Kyllä, että kyllähän niin kuin jotkut tietyt jutut toistuu näissä Newmanin valaisemissa ja on ihan niin tunnistettavia. Mitä voisit mainita? No siis jotkut tällaiset, no siis tietysti niin kuin tämä, niin kuin tätä lennokasta kupusarjaa, mitä vaikka niin kuin tämä edustaa, niin siitä on niitä lattiavalaisimia. Tämä on nähnyt piirroksia, en ole koskaan nähnyt elävänä semmoista lamppua. Ja sitten tällaiset, tämän tyyppiset kuvut, mitä käytettiin niissä jossain Eidmanin lampuissa, mitkä on sitten merkitty Mauri Almariksi useissa noissa Eidmanin luetteloissa. Niin. Tämä onkin aika kiinnostava tapaus. Niin. Mistä se voi johtua, että mahdollisesti valaisimet on merkitty toiselle suunnittelijalle?
En tiedä, sitä on moni kanssa miettinyt, että se voi olla ihan joku arkipäiväinen selityskin, että mut en ole kuullut mitään järkevää vastausta. Olen kuullut kaikenlaisia juoruja, mutta en ole mitään sellaista niinku, niin tyhjentävää kuullut tuosta noin. Tosiaan Mauri Almari työskenteli samassa yrityksessä Idman Oy:ssä ja silloin tietysti on ehkä jotenkin ymmärrettävää, että yrityksen sisällä voidaan tehdä niin erilaisia ratkaisuja. Se on varmaan ihan mahdollista. Joo, ja tuskin siinä kyseessä on mikään suurempi salaliitto, että varmaan joku ihan arkipäiväinen juttu, että varmaan kiireistä hommaa kumminkin, että lamppua suunnitellaan ja myydään ja sitten välillä jos luettelaan tulee joku toinen nimi, niin en tiedä, onko ketään silloin kiinnostunut niin paljon. Ja varmaan on myöskin niin, että sitten se yrityksen tuotanto vaikuttaa jonkin verran, tuotannollinen tapa vaikuttaa siihen suunnitteluun. Kyllä, se on totta. Se on aivan totta. Nyt me ollaan mukavasti päästy selaamaan tätä valaisin suunnittelun maailmaa Nymanin arkiston äärellä. Mä haluan kysyä vielä näin lopuksi, että mitä aiot tutkia tulevaisuudessa ja haluaisitko kenties palata tämän arkiston äärelle jossain muodossa? No, oishan se mielenkiintoista käydä tätä Nymania enemmän läpi ja kaikkein mielenkiintoisinta olisi löytää näitä Nymanin valaisimia enemmän ja nähdä ne ihan siinä fyysisesti edessä, että ne on todella harvinaisia ja niitä ei, ei tule vastaan usein. Mut niin, mitä muuta? Niin siis joo, on muutama semmoinen kirjaidea, mitä ollaan nyt toteuttamassa tänä vuonna ja siihen liittyy tätä arkistokahlausta sitten jonkin verran. Haluatko paljastaa jo jotain vai jääkö se salaisuudeksi? Se jää vielä salaisuudeksi tässä vaiheessa, mutta joo, pikkuhiljaa. Mukavaa on kuitenkin siitä kuulla lisää. Joo. Mä luulen, että meidän on päätettävä nyt tänään tämä lähetys tässä vaiheessa, mutta meidän sarjamme jatkuu, eli ensi viikolla tähän samaan aikaan, torstaina kello 17, jälleen arkistoavaus täältä museon galleriasta. Ja nyt sarja jatkuu ihan uudella teemalla, eli pohdimme arkiston materiaaleja ja materiaalisuutta. Pysykää siis edelleen mukana. Kiitos kaikille katsojille.